Mä olen Kersti Juva ja mä olen suomentanut englanninkielisiä kirjoja, kuunnelmia ja näytelmiä melkein 50 vuotta. Jotkut tituleeraa myös kirjailijaksi, koska mä olen kirjoittanut 2 kirjaa, mutta koska nekin käsittelee suomentamista, niin mä kyllä mieluiten kutsun itseäni suomentajaksi, enkä katso sitä vähemmän arvokkaaksi kuin kirjailijan titteliä. Kirjat. Ja sitten tietysti se, että kirjastossa on hiljaista, rauhallista ja ihmisiä, jotka rakastaa kirjoja. Sohvalla maaten. Mä luen siellä sohvalla, mutta sit kun mä oon päässyt sänkyyn, niin sit mä en enää lue. Ostan paljonkin nykyään, että joka vuosi mä ostan 20 englanninkielistä ja suomenkielistä sinä vuonna ilmestynyttä kirjaa. Nykyään mä oon usein varannut jonkun kirjan jo valmiiksi, jolloin mä menen sitten suoraan sinne hyllyyn, missä se kirja on. Muistaakseni en ole lainannut muuta kuin kirjoja, että se on ollut niin uutta se jonkun muun lainaaminen, mutta niitä kyllä sitäkin enemmän, varsinkin lapsena ja nuorena. Mä luen molempia, paperia kotona, mutta jos mä lähden kotoa pois, niin silloin kyllä e-kirja on ehdottomasti parempi. Mulla oli sellainen vaihe joskus 15 vuotta sitten, jolloin ne oli vielä kasetteja. Ja mä kuuntelin melkein koko Antti Tuurin tuotannon parin viikon aikana, mutta sittemmin enpä ole kuunnellut. Mä koen sen niin kuin jotenkin väkivaltaiseksi, että mä en saa sitä poikki, että mä en voi pysähtyä ajattelemaan. Tai saishan sen, mutta se ei jotenkin tunnu luontevalta. Sen nimi olisi Tolkienin tulkkina ja siinä olisi mun kuva kannessa, jossa mä näytän ihan hobbitilta.